Sora mesta sitten kiusaamassa ja tällä kertaa taas jatketaan Time Attackia Spin Tiresissa. Ja mikäpä se siinä onkaan, se on minun lemparini Uatsi. Joo, jos tää on Uatsi, niin ei hitto. Masi! Masi perhana! Mitäs kaikkea kivaa tähän saadaankaan? Se voima. Elikkä, mitäs me laitettais tähän? Se taitaa ihan tällaisena mennä nopeena. Tähän ei oikein saa mitään jännää. Mikä olisi niinku kunnon masimainen? Mä keksin. Hitaaseen me laitetaan tämä. Ilman logea kylläkin. Ehkä. Niinku logien kanssa. Itse asiassa logien kanssa ajetaan tällä setupilla. Sitten se spesiaali. Eli vaihdetaan nyt siihen nopeeseen laitteeseen. Eli tämä. Se muuttuu tosi paljon tämä maasi kyllä. Joo. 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 Mä veikkaan, että tää ei oo hirveen nopea laite loppujen lopuksi, vaikka tää onkin aika maastokykyinen. Mä veikkaan sillasta 1-12 minuuttia. Ja sen takia, koska tää ei vaan yksinkertaisesti käänny. Lähdetään 3, 2, 1. Aja! Käännetään toi. Ja tuplaputki. Hirvee dieselsavu sieltä tulee. Voi luoja, kun tää menee kovaa. Mä ollaan muuten top gearillä nyt. Kolmos vaihdetteella ei oo enempää vaihteita. Eihän täällä käänny mihkään. Siis se mikä masis on, niin ongelma periaatteessa on se, että se ei käänny mihkään sen takia, koska noin renkaat ei yksinkertaisesti käänny vaan tossa laitteessa. Toinen asia on se, että tää puske. Tää ei tykkää niinku kovasta maasta ollenkaan. Tää on niinku sillä lailla mutamönkkiäks suunniteltu. Täällähän sit on. Tää menee niinku, tää vaan puskee eteenpäin. Ja tää on loistava laite mudassa, mut sit jos on yhtään tällaista vähän kovempaa maata, missä ei niinku uppo ollenkaan, niin tämähän luistelee toi etupää kuin viimeistä päivää, ei niinku mitään pitoa tossa etupäässä. Jotenkin ihmeellisesti takapäässä olisi pito, vaikka siellä ei ole mitään. Et sinänsä jännä laite. Ja sit just se mudassa myngintä on just se plussa tässä laitteessa. Se minkä mä oon huomannut, että jokaisessa niinku Spin Tiresin alkuperäisessä laitteessa on omia plussajuttujansa ja miinusjuttujansa, eli suomeksi jätkät on tehnyt loistavaa työtä ja miettinyt, että mikä on se plussa ja miinus. Onko se taas vaihtanut mediumille mun grafiikka-asennusta? Kattokaa, ei tarvi edes lähteä kiertämään, vaan pusketaan läpi sit keskeltä, ei mitään ongelmaa. Siit vaan. Ei tunnu missään. Tää on mun mielestä monsteriversio vielä masista. Se tulee olemaan hullu laite varmaan. Ei niinku, ei yksinkertaisesti vaan käänny. Yrittää vetää saman linjalla kuin muilla laitteilla, niin ei. Eihän se nyt, ei se nyt käy päiksensä yhtään. Täytyy vähän käyttää tätä luontoa hyväksi ja vääntää sillä tää ympäri. Tossakin niin mä käänsin tuolla maan pinnan muodolla tän vaan tuohon. Ja se olisi muuten, esimerkiksi olisi ollut tasainen asfaltti, ja ei se olisi siitä kääntynyt. Nyt on kamerakulma taas. Kamerakulma-aika. Toi joki ei tuolla ole ollenkaan mikään ongelma. Se vaan, että nää mutkat joelle tulee olemaan ongelma. Tää ei vaan yksinkertaisesti käänny. Nytkin me joudun ottaa täältä näin.
täältä joudun ottaa vauhtia ja vääntäis sen jo ennen mutkaa jo, että se voi kääntyä siihen mutkaan. Ui, sinne vaan. Naps. Hyvin kiipee. Masi ei välitä. Katsokaa sitä viiksivallua. Kiinnostusprosentti vettä kohtaan hyvin pieni. Se vaan vetää. Se tekee työnsä. Joo. Tossa tulee olemaan viikonloppuna. Mä en tiedä, koska tää video tulee, mutta voipi olla, että tää on viikonloppuna. Nyt on keskiviikko. Vai tiistai? Ei, kun tänään on tiistai. Nyt on päivämääräkin hallussa. Se ei edes vääntynyt siihen. Niin, tulee viikonloppuna vaihdettua tahana koneeseen. Varmaan teen siitä videon, että saatte nähdä vähän mun tietokoneen sisustaa. Että mitä kaikkea mömmöä, kuinka paljon pölyä siellä on sisällä. Niin mä vaihdan ainakin prossuun tahanat, lämpötahanat siis. Kyseessä on lämpötahanat. Niitä kannattaa vaihdella, oli kone mikä hyvänsä. Niin ainakin vaihdan prossuun sen lämpötahana ja sit mä ehkä vaihdan vielä tonne näytön ohjaimeen. Ja yleensä porukka unohtaa sen näytönohjaimen lämpötahanan painon, koska hirveen moni ei uskalla mennä koskemaan siihen. Se on paljon herkempi hajottaa se näytön ohje. Siitä lämpötahnan painossa kuin prossu. Mä en ymmärrä, miten joku voisi hajottaa lämpötahnan painossa niin prossun. Mutta sen mä ymmärrän, että joku vaan, että näytön ohjaamme lämpötahnan painossa. Näytön ohjaamme. Ja sit mä ehkä vaihdan myös läppäriin siihen läppärin apuun. Eli prossu ja näytönohjaan samassa ihmeen sirussa. Vaihdan siihenkin ehkä ja putsaan sen täysin. Saa nähdä, teenkö sitä videoa. Se on vähän ei voi luvata mitään missään vaiheessa, koska jos mä rupean lupaa jotain, niin se ei varmasti tapahdu. Mä oon huomannut se tässä vuosien varrella, että jos jotain sanoo, että joo, hoituu, joo, tulee tollaista, joo, video tulossa, joo, ei mitään tapahdu. Se ei tuu. Mutta on kyllä pakko se sinänsä hajottaa sekin homma siihen sillä, että mä oon luvannut sen mun setup-video. No se on kyllä tulossa. Se vaan, että mä oon helvetin hidas sen takia, koska mä en oo yhtään varma, miten mä haluan sen tehdä. Mä oon varmaan menossa yksinkertaisella tavalla samalla hemmetin tyylisellä tyylillä, millä kaikki muukin sen tekee. Että vaan kamera käteen ja ängetään vaan se kamera jokaisen komponentin ja laitteen lähelle. Ja siinä sanotaan jotain paskaa siihen, että joo, tässä on mun kone. Kone. Näin. Sitähän ne suuri osa on. Ei niinku kukaan, mä en oo vielä nähnyt yhtään, että joku tekis sitä niinku eri lailla. Ei kun on itse asiassa. Yhden on nähnyt erilaisin. Et se, siinä oli jopa niinku yritetty olla erilainen kuin muu. Nyt nähdään, mitä tämä sanoo kratsin näistä mutakohdista. Tää voi olla silleen, että Zero fucks given vaan vetää läpi. Tai sit tää voi mönkiä aika pahastikin tää näköjään. Ei, tää on Zero fucks given, niin vetää vaan yli. Joo, ei mitään ongelma. Joo, ei niinku, siis eihän tää välitä mistään mitä. Tää vaan puskee. Eteenpäin. Vääntyykö se? Ei vittu, se ei vääntynyt. Äh.
Ei ole hyvä tämä, ei se vaihtunu siihen ollenkaan. Se on hyvä, kun ei näe mitään tämän mikin takaa. Väli joutuu nosta tuolilla siellä tyhmästi ja ei näe yhtään mitään. Miksi pitää olla tällainen hehtaarikokoinen mikki? Koska äänen laatu. Ja näköjään. Ei tää tuukka ole 11-12 minuutin auto, vaan tulee olemaan pikkasen yli 9 minuutin auto. Holy shit, tää on nopea. Jos tää vaan kääntys, niin tää olisi helkutin nopea. Siinä näköjään edellisen videon toi laite. Ja se oli siinä 90 tai jotain sinne päin. Ja se on nopea aika. Yllättävän nopea aika. En olisi uskonut niin nopeasti, mutta nyt en mä mene hakemaan sen puuhärdeli homman. Onneksi on lähellä sen logialue tuossa, niin sinne kauaa me. Ja me nähdään sitten. No niin! Ja mikä se siinä onkaan? Siinä on Masi long logeilla. Ja kun aikaisemmin sanoin, ettei tää käänny mihkään tää laite, niin nyt se ei käänny sitäkään vähän. Oli jo hemmetin vaikea päästä pihalle sieltä logipaikalta. Mutta lähdetään liikkeelle 3, 2, 1 ja menoks! Tää tulee olemaan ainakin 5 minuuttia hitaampi kuin se perus nopeemasi. Tää ei vaan yksinkertaisesti käänny mihkään tää laite. Tää on niinku pituutta tän verran. Jotta mä voin kääntää tuon koko puuhöskän, mun pitää antaa tai mennä vähän kauempaa, mutta mä en voi mennä kauempaa, koska tää ei vaan yksinkertaisesti käänny. Tää on vähän peruuttelua nytte. Monessa pisteen käännös me otetaan tähän. Täh! Mä peruutin siitä puusta jo pois. Näköjään yökin. Hienoo, mahtavaa. Jeeee. Ui, toi on jännän näköinen. Spintars hienoimmilla. Mengi. Ainakin tää menee paremmin kuin se Uraali. Siitä on jo pakko antaa plussa. Mä yritän pysyä pois tuosta mudasta, koska tää tykkää puskea siinä vähän hieman. Kun tää ei käänny muutenkaan ja puskeminen lisätään siihen lisäksi, niin nope. Ei kuulosta yhtään hyvältä siinä vaiheessa. Nyt mä oon taas siinä mudassa. Mene pois. Pois sieltä mudasta. Puskee! Käänny nyt perhana. Se ei muuten käänny enää tohon mutkaan. Ei, mä joudun peruuttamaan. Se ei käänny ennen tohon puuta vasemmalla.
eteenpäin. Brum brum. Väännä, väännä. Hyvin jaksa. Mut nyt tulee tää paha kohta. Tässä on nyt jo 3 autoa mönkinyt läpi. Mä ehkä käännän vähän aikaisen. Ei se käänny vaan yksinkertaisesti. Täytyy kääntää vähän pakilla. Noin, ja sitten täytyis päästä tonne vasemmalle. Eikö siis oikealle? Ilmansuunnat oikeessa. Väännä, väännä, älä kaadu, väännä. Älä kettuka, ei, räyhä ei tykkää kaatumisesta. Jospa pakki auttaisi hieman. Sifäännetään se. Jaksa. Rise my son. Jaksaa, jaksaa. Väännä, väännä. No eturenkaat edes on maassa kiinni. Ui. Ui. Hyvä Mati. Näytetään niille. Juman kauta. Tää jaksaa ihan hyvin. Nyt vaan täytyy katsoa, ettei siinä on... Joo, ei se bukaan noi puut. Joskus, jos tuon vääntää tuon puukasan liian 90 asteen kulmaan, niin sit se bukaa silleen jännästi. Hei, mä käännän vasemmalla ja tää menee suoraan. Just se what the fuck moment. Käännän nyt perhana! Nyt sinne vasemmalle, please! Sinne vasemmalle, please! Sit oikealle. Mä en ymmärrä, miksei tää käänny, jos on peräkärry perässä. Tää kääntyy vähemmän silloin, kun ei se vaikuta noihin eturenkaisiin mitenkään. Nyt väännät itse sinne. Noin! Tää on muuten nopeampi kuin Uatsi. Huomasin juuri. Voi olla, että tässä on meidän ultimate time attack light. Harmin, kun tuli pimeä. Eikö mä kerkeen nyt laittaa pois sitä, koska mä en oo vielä jumissa. Sit kun mä oon jumissa, sit mä voin laittaa päivän. Ei vielä, ei vielä, nyt. Eikä siltikään. Tää puskee. Voi luoja! Missä sun etupäänpito on? Kääntyyköhän täältä ennen tota... silta? No eihän se saamari käänny sinne. Nää kiven vaan aiheuttaa... harmi. Kun
Uatsi, vaan masin toi rengas on niin paksu tai leveä, että ei se mene tuohon keskihommasta niinku uppoon. Uatsi taas uppos heti. Oukaan, sieltä tulee vielä tiukempia mutkia kuin ennen. Nyt tulee tiukka mutka taas. Miks me lähden täältä tai vääntää sitä? Jotta mä saan sen suoraksi tähän seuraavaan mutkaan. Jos vaan näkis jotain. Tässä kääntää. Nyt ollaan vinossa. No niin, nyt on niinku äijä meininki. Ihan kun näkis jotain. No. Se on kuin puu edessä tai puu edessä. Sitten jos tästä ajaisi 200 autoa, niin juman kautta taisi mutane. Niinku ei mitään ongelmaa. Tää menee kuin mikäkin. Oh, nyt tulee muuten ahdasta. Siks mä vähän oikasen tästä, että sen saa väännettyä ton. Sitten kaikki oikealle. Jos vaan näkis mitä se oikea tapahtuu. Ui, saa meinasin kaata. Ui, se oli niin nappi. Kaikki vasemmalla. Väänny nyt perhana sinne mutkaan. Ei sitten. Ei. Siis toi kivi. Yks tollain pieni kivi. Siis noin niin ärsyttäviä pikkukavereita. Ei luoja. Ne niinku vääntää sun laitteen ihan poikittain väärään suuntaan. Sit mentti. Tää on huippunopeus. Tää on loistava. Oi sit se. Tosta pitää mennä oikealle. Sinne kun mä oon kaasulla. Meneeköhän tää vaan tässä vesikohdassa vaan puskee. Puskee vaan suoraan. Tää kratsi vaan meni. Pysähtyyks tää? Pysähtyy tääkin. Tässä pelissä ei niinku noin renkaat sudis loppujen lopuksi hirveesti. Silleen, että jos autossa olisi ihan perhanasti voimaa ja sulla olisi pieni vaihe sisässä ja se olisi jumissa, niin sä voisit niinku sutimalla vaan hirveellä mutakaarella vaan heittää sen mutaa ympäri ämpäri ja silti se vaan uppoisi koko ajan. Sillasta ei niinku tule koskaan, koska tää hyytyy. Sen takia, koska tossa on tuo automaattilaatikko sitten. Ei niinku mitään järkeä. Oho! Mitäs nappi on painanut? Kiive! Voimmoo! Vääntöö! Kaikkea. Siitä vaan puitten läpi perhana.
tää kastin niistä välitetty. Box. Joku istuttaa se uudelleen siihen. Paljon kello näyttää? Oo, 13.45 eli 14 minuuttia. Paljon sitä on muuta ajo? 9 minuuttia. Ja aika hyvin. Tuli arvattu 4-5 minuuttia hitaammin tää menee. Jos tää nyt... Eihän se käänny, koska siellä on kivi. Siis noi kivet pitäis kieltää lailla, ihan oikeesti. Taas siellä oli kivi, eikä se käänny. Siellä on se sama saamarin kivi koko ajan. Ei niinku... Ne ei jätä meitä ollenkaan rauhaan. Siis ei niinku mitään järkeä. Ja sit kamera, voisiks se mennä sinne takaisin? Noin. Nyt et kaadu. Tässä vaiheessa et kaadu ihan oikeesti. Ei jumalauta jostain kaadu. Halataan vähän sit puut. Tää on paha tää 45 asteen kulma. Tällainen laite ei vaan yksinkertaisesti väänny siihen. Miten mä saan sen kääntyä tonne? Missä se nyt on jumis? Se ei ole edes jumissa. Tai sit se oli. Sä et vaan! Aa, nyt mä voin tota arvata ongelma. Toi voi olla vähän ongelma. Tämä muuten voi olla ihan helvetillinen ongelma. Ja pitää vääntää se tohon punaiselle alueelle, mutta ei se käänny! Perhanan kivet siis ihan oikeesti. Tää vaikuttaa hyvin lupavalta. Ei! Noin, se kävi punaisena. Mä näin se kävi joo. Se kävi punaisena. Siis ei luoja. Siis mä niin vihaan noin kiviä. Mut kuitenkin, siinä oli masi. Loudataan ne pois oikein. Noin, kiitos. Ei niinku... Se oli hulluin tähän asti niinku lopetus ainakin. Noin kivet on niin tappavia. Ja nyt kamerakin on ihan... päin pyllyä. Tai niinku tiedä yhtään mitä se haluaa. Mut joo, seuraavalla kerralla ajetaan viimeinen tällainen niinku Spin Tiresin origineeli auto, eli se on se Type E. Se on niinku uudempi masi. Jos mä oikein tutkin se wikistä silloin aikana. Ja se kääntyy vielä vähemmän kuin tää laite. Se on vielä isompi kuin tää laite. Sitten se tulee olemaan aika mielenkiintoista. Ja sen jälkeen päästään siihen hauskaan osioon, modeihin. Siellä on heti ekana on kaikkea mahdollista jännää laitetta, jota mä testasin, ja ne on ihan täysin hulluja laitteet. Ja ne on nopeita. Osa niistä. Osa on tosi hitaita. Joo. Jos tykkäsit videosta, pistä tykkäistä sinne. Siellä on ihan kiva nappula, ja sitten jos on jotain jännää kommentoitavaa, kysyttävää, kaikkea mahdollista. Sinne voi laittaa näppäimistölle nyt sormensa ja kirjoittaa kommentteja silleen hienosti, jos haluaa. Ja seuraavan kerran me näemme jossain todella jännässä videossa, kuten ennenkin.
Se on moro.